Tervetuloa! Hei hitsi! Tää Ari Koivunen on saanut, tai siis tässä Mutta ihan Ari Koivunen, mikä Koivunen olikaan, niin liity tähän asiaan. Nyt opiskellaan aseiden käyttöä ja sillä sipuli. No niin, sitten säästäys ja Hups. Etkö sinä kuunnellut, kun minä näistä paasasin? No mut kun se Ari Koivunen. Koivunen Saatana Koivunen. Miesten mielessä, joo. Etkö sinä kuunnellut tunnilla? Annahan nyt se ase vain tänne. No ammukosta sulla perseen täällä nyt näin. Vittu. Ensi Ari Koivunen, nyt se vaan namit. Ai saatana. Noniin. Eikö mä aloittaa toisella aloituksella? Sori. Ei mitään.